Joo! Sehän on hyvää itsenäisyyspäivää kaiken. Kyllä se. No oho! Nyt taas ei kuota tuolla. Itko kuuluu. Niin, on aika riennäinen nohvasi, kun on itsenäinen hyvä on. Kato tuohon. Joo, siellä on. Äiti Aatta. Niin tuota... Aika on rientänyt nopeasti 100 vuotta ja huomenna huono tehdään tuohon räikkeelle, heittää sitä hoosiläkäriin, niin ne ruppevat siihen hammasta tekemään. Uskomatonta, siihen tehdään hammas. Oh. Ja ensi viikolla muuten aloitetaan pilikin kanssa. Nyt on yksi järvi, missä me viime talvenakin käättiin ja mistä saa hyvin ahventa, niin ensi viikon alako varmaan tiistaina sota lähti, niin aloitetaan pilkkikausi. Mahdollisesti ensimmäinen jakso, riippuu siitä tuleeko kalaa. Jos ei tule kalaa, niin vittu ei tule jaksoa. Näin yksinkertaista se on. Ja. Siellä on sitten valakoneen kuustullo. Tämä tässä koristellaan ja tuossa on muuten sitten niin tämähän minä olen unohtanut sanoa, niin tämmönen nuorpoika niin teki tuosta Eemistä. Tuossa niin kuin Eemi, eihän se ole tuossa kuin joku 3 kuukauden vanha, niin teki valokuvaa sitä piirti tuon, niin se on ihan niin kuin justi. Sen minun pitää laittaa se sinne kuvaksi, niin sen pojan yhteisesti, niin se tekee tilaksi näitä sitten näitä tämmöisiä piirustuksia, mistä haluaa. Ja tuossa koristellaan 6 sitten. Noin. Siellä se. Siellähän se Eemi on. Siellähän sinä olit. Oliko sinä tonttu siellä? Kato, tonttu oli siellä. Oliko se tonttu siellä? Tonttu ukko. Oli se siellä. Etkä yritä kamerata ottaa. Käymä pakastamassa tiellä niin... Tulepa ei mennä käymään kahtamassa näitä koristeet. Tiellä on näitä palloja, mitä laitellaan kuuseen sitten. Tiellä on palloja. Niitä laitetaan sitten kuuseen. Eikö aika hienoja? Millä me kuuskulle vuorattaa sitten? Katsotaan sitten tuossa. Että minkälainen sitä tullut. Joo. Sanotko sinä tuonne vielä hei? Hei. Mitä? Siellä se pikkukaveri on. Pikkukaveri. Kohta tullut vielä pienempi kaveri kuin sinä. Niin, kohta tullut vielä pienempi kaveri, sitten pikkuveli syntyy sitten tuossa. Jossain vaiheessa, mutta ei tässä mitään. Katsellaan sitten vielä sitten 6, kun on koristeltu, minkä näköinen siitä tulee. Katsokaa, joulu on tullut. Joulu on taas kattila täynnä puuroa. Semmonen sitä kuusesta, kun ihmiset tuli. Tuollakin on valot. Ai. Kylläpä nyt passaa ruveta joulun viettä. Hyvää joulun odotusta vaan kaikille. Hyvää joulun odotusta kaikille. Näihin tunnelmiin lopetellaan.